raivota kuin tossa jääkaappi. Se on se ilmastonmuutos se. Räkä ja roiskis, kylläpä tuotte kasvaa. Te voisitte auttaa minua löytämään minun reijät. Miten reikiä voi kadota? Varokaa valkotakkista meistä. Hän kieltäytyy menemästä hammaslääkäriin. Mitä siellä tapahtuu? Sun poika on luonut sun nikkaroimalla pyssyllä mustan aukon. Se himee kaikki. Onko minulla poika? Palaveri kesken!